Kansantaloustieteen professori emeritus Björn Wahlroos, miksi elintaso polki paikallaan pari tuhatta vuotta? No tietenkin siihen liittyy paljon se, että tuottavuuskehitys tuolloin oli jo sinällään hyvin hidasta. Teknologisia innovaatioita ei tullut läheskään sellaisen tahtiin kuin nykyään. Itse asiassa niitä tuli ehkä kerran sadassa vuodessa tai jotain vastaavaa, kun opittiin käsittelemään jotain metallia vähän uudella tavalla tai jotain vastaavaa. Se on eräs perussyystä siihen, että kaikki kulki paljon hitaammin siihen aikaan. Mutta tähän liittyy toisenkin aspektiin ja tavallaan paljon vaikeammin ymmärrettävissä oleva ja osin ihmiselle myöskin epämieluisa selitys, koska se on jotenkin niin raadollinen ja sitä kutsutaan keksijänsä britti Thomas Malthuksen mukaan malthusialaiseksi tasapainoksi. Ja se mitä Malthus sanoi oli tavallaan hyvin yksinkertaista ja se oli se, että kun ei tuottavuuskasvua hirveän paljon ollut, hän ei käyttänyt edes sitä sanaa, niin ihminen pyrkii koko ajan, meidän niin kuin genetiikassa on se ominaispiirre, että me haluamme lapsia ja me synnytämme yhä enemmän lapsia. Ja ainoa luonnollinen rajoite lasten määrän kasvulle ja siten väestön kasvulle on ruoan riittävyys. Ja se, mitä käytännössä tapahtuu tällaisessa yksinkertaisessa yhteiskunnassa, josta sinä puhut aina tuonne 1700-luvulle, on se, että kun ajat olivat hyviä, lapsia syntyi ja ne jäivät henkiin. Kansakunta kasvoi, maailman väestö kasvoi ja rajallinen peltoala, rajallinen ala, jolla voitiin tuottaa ravintoa, se alkoi hiljalleen niin kuin tulla äärimmilleen. Ja se sitten johti siihen, että kohta kun tuli huono vuosi, katovuosi, niin itse asiassa kuolleisuus oli varsin korkeata. Ja tällöin syntyi tämmöinen erikoinen tasapaino, jossa itse asiassa aina kun on hyvät ajat, syntyy enemmän ihmisiä kuluttamaan sitä hyvää aikaa, sen tuottamia hyviä satoja. Ja kun tulee vähän katovuosi, niin ihmisiä kuolee, ikävä kyllä. Ja lopputulos on se, että kehitystä ei oikeastaan ole. Tästä syystä taloustiedettä aikoinaan kutsuttiin englanniksi the dismal science, dismal, masentava, jotenkin niin kuin synkkämielinen tiede, koska sen keskeisiä niin kuin johtopäätöksiä, että mistään ei tule koskaan mitään. No Malthushan oli oikeassa siinä, että väestö kasvaa nopeammin kuin elintarvikkeiden tuotanto, ja sitten jotta se tasapaino tulee, niin sitten tulee näitä nälänhätiä ja kuolemia. Mutta sittenpä tapahtuikin toisin. Esimerkiksi Irlannissa oli tämä maatalousongelma, mutta Englannissapa ei. Englannissa pärjättiin paremmin. Siellä ei ollut mitään merkittäviä nälänhätiä. Esimerkiksi Irlannissahan tämän perunakatojen seurauksena 8 miljoonan väestöstä reilusti yli 1 miljoona kuoli ja melkein puolet muutti sitten pois maasta. Niin miksi sitten, kun Irlanti ja Englanti ovat kuitenkin ihan vierekkäin, niin miksi Irlannissa meni huonosti, mutta Englannissa ei? No siinä on kaksi selitystä, joista ensinnäkin se tärkeä asia on ymmärtää, miksi Englannissa meni toisin. Ja se johtui siitä, että työn tuottavuus alkoi 1700-1800-lukujen vaihteessa kasvaa, ja se johtuu innovaatioista. Me olemme kutsuneet siitä viime kädessä teolliseksi vallankumoukseksi. Siellä keksittiin höyrykone, joka tietenkin korvasi hirveän paljon ihmistyövoimaa ja synnytti askel askeleelta tämä teknologinen kehitys. Alkoi tuottaa ylijäämää teollisten ja tieteellisten innovaatioitensa keksintöjen kautta. Ihmiskunta alkoi ensimmäistä kertaa historiassa tuottaa enemmän kuin mitä se söi. Eli tuo mainitsemasi laki, joka sanoi, että populaatio kasvaa nopeammin kuin peltojen tuotanto, se ei enää pitänyt paikkansa, koska ihmiskunta nerokkuudessaan keksi muita tapoja
nostaa työn tuottavuutta kuin vain niin kuin uurastamalla fiksummalla tavalla pellolla. Mutta jotta on parempia maataloustyökaluja, niin pitää olla ensin sitä ylijäämää, millä tehdään ne maataloustyökalut. Ja siitähän lienee, tulee sitten semmoinen niin kuin positiivinen kierre. Ja sitten taas paremmat työkalut ja taas tuottavuus kasvaa. Juuri näin. Tämä on vähän tämmöinen kananmunaprobleema. Ja sä kuvat sen jo niin kuin, kun se alkaa lähtemään eteenpäin, niin nämä kulkee itse asiassa käsi kädessä. Eli hyvinvointi luo edellytyksiä tieteen ja tutkimuksen harjoittamiseen, innovaation, joka jo taas luo enemmän hyvinvointia. Ja tällä lailla syntyy tämmöinen englantilaisittain virtuous circle, eli kehä, joka synnyttää alati yhä enemmän hyvää. Minulla oli kaksi syytä tähän. Se toinen syy siihen, että sitten Irlannissa näin ei käynyt, niin taloushistoriassa siinä yleensä viitataan maanomistusoloihin ja itse asiassa siihen, että Irlanti oli takapajulla, joka suuressa määrin oli brittien omistamaa. Maaperä oli brittiläisten omistamia, englantilaisten omistamia, jotka vähän välitti siitä, mitä heidän maatilollaan tapahtui, ja se takapajulana jäi niin kuin tästä kehityksestä paitsi. Tämä on eräs syy siihen, miksi irlantilaiset vielä tänä päivänäkin tykkävät niin vähän englantilaisista. Kirjassanne Markkinat ja demokratia, niin se on aika järkyttävä tieto just tästä erosta, että kun irlantilainen maatalousperhe pystyy ruokkimaan itsensä lisäksi vain yhden puolikkaan perheen, niin Englannissa maatalousperhe pystyy ruokkimaan itsensä lisäksi kolme muuta perhettä. Se tuottavuuserohan on aivan järkyttävän suuri. Kyllä. No meillähän Suomessa... Jopa tuolloin, minä ehkä sanoisin, tänään niin. Ne tuottavuuserot on valtavasti suurempia kuin tuon. Tuossa on tuollainen kerroin, joka on noin 2 kertaa, johon olen useasti muuallakin viitannut. Tänään tuottavuuserot eri ihmisten välillä voi olla 10 000-kertaisia. Mutta miksi sitten jollakin alueella elintaso nousi enemmän kuin muualla? Tässä kirjassa ne Markkinat ja demokratia korostetaan liikenneyhteyksien merkitystä. Oman kulutuksen ylittävästä maataloustuotannosta ei pääse hyötymään, ellei sitä saa sitten myydyksi. Ja esimerkiksi Reininlaaksossa ja Keski-Euroopan suurimpien kaupunkien ympäristöissä kuljetuskustannukset olivat matalat. Niin menikö tämä nyt sitten niin, että teollistuminenkin alkoi kukoistaa siellä, minne saatiin kuljetettua sitten halvalla hiiltä, rautaa, ruokaa? Kyllä se suunnilleen niin meni. Tämähän näkee entistä selvemmin, jos kartalla ulottaa... Nostaa katseensa ja katsoo kauemmaksi itää, koska mitä kauemmaksi itää mennään, niin sitä vaikeammaksi kuljettaminen tulee. Siellä on vähemmän suuria jokia, jotka vievät oikeaan suuntaan, jos näin saa sanoa, ja siellä on yhä vaikeammat sääolosuhteet, jotka tekevät kunnollisten teiden rakentamisen ja ylläpidon yhä vaikeammaksi. Ja sen seurauksena maan arvo laskee alati mentäessä itään. Ja tästä syystä sinne ei koskaan kehittynyt mitään teollista vallankumousta, niin, jonka näimme ensin Englannissa, sitten Keski-Euroopan pohjoisissa osissa. Itse asiassa taloushistoria ei yleensä ole hirveän vaikea selkoista, jos vaan viitsii vähän katsoa karttaa ja miettiä, mistäköhän nämä asiat on joutunut. Tietenkin taustalla voi myös olla tekijöitä, jotka liittyy kulttuuriin ja uskontoon. Toiset uskonnot ovat enemmän kehitysmyönteisiä kuin toiset, ja se on varmaankin tekijä tässä. Mutta Euroopan puitteissa, jossa kuitenkin kristinusko on ollut yleensä melko keskeinen tekijä tai yhteinen tekijä, niin kuljetusyhteydet olivat hyvin tärkeä elementti tämän selitettäessä sitä, missä kehityssä tapahtuu ja missä ei. Seuraava vaihe sitten oli tietenkin kuljetusyhteyksien perustalle rakentunut kaupunkikulttuuri. Eli se, että alkoi syntyä keskittymiä, jossa oli sekä osaamista että työvoimaa. Tässä on aika jännä yksityiskohta tässä kirjassa, missä kuvaatte tätä Venäjän tilannetta, niin Venäjällä ei nostettu sitä maataloustuotantoa, koska sen kuljettaminen lähimmille markkinoille olisi ollut sitten kalliimpaa kuin siitä saatava hinta. Ja pakko nauraa. 1700-luvulla Venäjällä oli 300 kartanoa, joissa oli maaorjaorkesteria. Kartanot ylläpitivät myös teattereita. Et sinänsä niin kuin kauhean mukavaa, mutta kuvaako se nyt nimenomaan sitä tilannetta, että ylijäämää oli, mutta sitä ei saatu oikein niin kuin vaihdettua rahaksi, niin sitten ylläpidettiin orkestereita ja teattereita.
No voi se niinkin lukea. Tietenkin tämä voi kuulostaa charmikkaalta, mutta mä oon ihan varma, että jos sä olit maoria siellä, niin se ei tuntunut ihan yhtä hyvältä. Ja tässä mielessä täytyy muistaa, että tällainen venäläinen, länsivenäläinen suurempi läänitys, koska me on muistettava, että toisin kuin Länsi-Euroopassaan, Venäjällä ei ollut kunnollista aristokratiaa, eli maanomistus oli kuitenkin aina vähän tsaarin tahdosta riippuvaista. Mutta tällaisella suuremmalla tilalla, niin tietenkin tosiasiasti ongelma oli kehityksen suhteen sen, että ei kannattanut tuottaa hirveän paljon yli sen oman tarpeen, ja sen oma tarkoittaa sekä sen omistajaperheen että maorien tarpeen, koska sitä ei pystynyt viemään minnekään myytäväksi, koska kuljetuskustannukset oli niin korkeita, että se voitto, joka siitä myymisestä oltaisiin voitu saada, niin se olisi peittynyt ja jäänyt kuljetuskustannusten alle. Mm. Hypätään 1700-luvulta vähän lähemmäs nykypäivää, eli näihin Suomen nälkävuosiin 1860-luvulla, niin niitähän edelsi sellainen jakso, että edellisen 100 vuoden aikana Suomen väestö oli nelinkertaistunut, mutta maataloustuotanto, talouskasvu ei ollut nelinkertaistunut. Vienti ja vientitulot olivat vähäisiä. Valtio oli köyhä ja mikä sitten kaikkein pahinta, niin viljelykseen oli otettu näitä huonoja hallanarkoja maita. Ja nyt täytyy tietysti todeta, että jälkiviisaushan ei kuulu historiatieteeseen, mutta koska ollaan radio-ohjelmassa, niin kuitenkin tekee mieli kysyä, että miksi Suomessa se esimerkiksi metsäteollisuus ja meijeriteollisuus lähti sitten kasvuun vasta nälkävuosien jälkeen eikä ennen sitä, että jos se olisi lähtenyt kasvuun jo niin kuin vuosisadan alkupuolella, niin olisi ollut sitten varaa ostaa sitä viljaa esimerkiksi ulkomailta. Joo, meijeriteollisuuden osalta itse asiassa minulla ei ole ihan hyvää vastausta, paitsi todella se, että Suomi oli harvaan asutettu maa ja täälläkin osin oli samat ongelmat kuin Venäjällä. Eli niiden kaukaisella pikkutilalla olevien 4 lehmien maito kuljettaminen jonnekin meijeriin, jossa siitä olisi tuotettu juustoa tai jotain vastaavaa, niin se ei kyllä oikein lyönyt leiviksi. Ja tästä syystä elettiin kyllä aika pitkälle tämmöisessä omavaraistaloudessa pitkälle 1800-luvulle suuressa osassa Suomea, ei toki kokonaan, mutta suuressa osassa Suomea. Metsäteollisuuden osalta vastaus on paljon helpompi, että itse asiassa teknologia, jolla metsäteollisuuden kasvu sitten 1800-luvun toisella puoliskolla perustui, niin sitä teknologiaa ei ollut olemassa ennen sitä. Se kävi sekä paperikoneen että selluprosessin kehitys kävi käsi kädessä tämän suomalaisen metsäteollisuuden kehittymisen kanssa. Ja voi sanoa, että suomalainen metsäteollisuus itse asiassa on kutakuinkin samanikäistä kuin metsäteollisuus muuallakin Euroopassa. Eli siinä ei oltu missään jälkijunassa ennen vuotta 1830. Ei oikeastaan tiedetty, miten rakennetaan edes pieni paperikone teollisessa mittakaavassa. Ja vasta 1800-luvun toisella puoliskolla alettiin todella ymmärtää, miten voitiin käyttää vesivoimaa puuhiokkeen tekemiseen ja siitä eteenpäin selluun ja siitä eteenpäin paperiin. Eli siinä ei ollut kyse pelkästään siitä, että Norjassa ja Ruotsissa oli metsiä jo hakattu sen verran paljon, että sitten jos halusi perustaa uusia sahoja ja laajentaa tuotantoa, niin Suomi oli aina vaihtoehto. Itse asiassa alussa niin mä luulen, että vesivoima oli tärkeämpi rajallinen tekijä kuin metsät. Metsiä oli lähes loputtomiin, mutta vesivoiman löytyminen ja vesivoiman rakentaminen, joka oli välttämätön osa paperitehdasta ennen kuin sähkön tuotanto oli laajassa mittakaavassa käytettävissä, se tietenkin oli rajoittava tekijä tässä touhussa. Suomessa ajat sitten paranivat tosiaan sitten näiden nälkävuosien jälkeen, kun vientiteollisuus kehittyi, mutta sitä ennen meillä oli melkein yhtä surkea tilanne kuin jossain Irlannissa. Björn Wahlroos, professori emeritus. Tässä kirjassa ne markkinat ja demokratia todetaan, että talouden 3 suurinta keksintöä ovat raha, luotto ja yhtiö. Ja kuten hyvin tiedämme, niin rahahan on laskentayksikkö. Rahana voi käyttää oravan nahkoja tai tiiliskiviä tai kultakolikoita, ihan mitä tahansa tämmöistä niin kuin vaihdannan välineenä. Mutta tietysti mitä kevyempi se raha on niin, ja pienempi, niin sen kätevämpi. Ja tästä olen oikein ylpeä, että nimenomaan meillä otettiin Euroopassa ensimmäisenä käyttöön setelit 1600-luvun puolivälissä ja se nyt varmaan johtui siitä, että silloin rahana käytettiin näitä kuparitaalereita, jotka
eivät olleet pieniä eivätkä kevyitä. Niin kuinka merkittävä asia teidän mielestänne tämä seteleiden käyttöönotto oli? No ei sitä ainakaan tuossa alkuvaiheessa 1600-luvulla pidä liioitella. Nyt täytyy muistaa, että kaiken tämän takana on kysymys siitä, minkälaisen muodon varallisuus voi ottaa. Mitä enemmän me menemme taaksepäin ajassa, lähes missä tahansa maailmassa, niin varallisuus perinteisesti on ottanut lähes vain yhden muodon, ja se on maanomistus. Aina keskiajan loppuun saakka oli erinomaisen vähän muuta varallisuutta kuin maanomistus, maapohja ja sille rakennetut sitten mahdolliset rakennukset. Kun sitten edetään kohti teollista aikaa, niin jotenkin raha muuttuu tärkeäksi siksi, että sen lisäksi, että se on vaihdannan väline, se on myöskin varallisuuden niin kuin säilymisen muoto. Tiedän, että tänä päivänä kuulostaa hullulta sanoa, että rahan voi panna patjaan, mutta tosiasia oli tietenkin se, että rahan ja muiden velkakirjan, koska on muistettava, että raha on velkakirja, jonka jota vastaan liikkeeseen laskija, joka nykyään aina on keskuspankki, mutta siihen aikaan oli paljon muitakin pankkeja. Se on velkakirja, jolla tämä liikkeeseen laskija on, jonka hän on luvannut lunastaa jollain muulla arvokkaalla, toisella rahalla tai kullalla tai hopealla. Tämä raha, siitä muodostui tärkeä tapa saada talouden rattaat pyörimään sekä siksi, että se oli vaihdannan väline, ei tarvinnut aina löytää joku, jos sulla oli säkki jauhoja ja sinä halusit joulukinkun, niin ei ollut tarve löytää semmoista kinkunomistajaa, joka tarvitsi jauhoja, vaan sä pystyt itse asiassa käyttämään välikappaleena rahaa. Sä voit myydä jauhot jollekin, joka tarvitsi jauhoa, saada rahaa ja sitten ostaa se joulukinkku joltain, jolla oli myytävänä joulukinkku. Niiden ei tarvinnut olla sama henkilö. Ja se tietenkin kasvatti sitä, mitä ekonomistit kutsuu likviditeetiksi aivan valtavasti ja synnytti vaihdantaa. Vaihdannassa on se hienous, että vaihdanta tuo mukanaan työnjaon. Eli kaikkien ei tarvitse tehdä kaikkea, vaan itse asiassa voi vaihtaa, jos sä oot hyvä joulukinkun tekijä, niin sä voit keskittyä joulukinkuin ja joku muu keskittyy sitten jauhoihin. Raha näytteli siis näitä kahta roolia. Toisaalta se säilöö varallisuutta, arvoja, ja siksi niin kuin vapauttaa sinut siitä ongelmasta, että esimerkiksi jauhot tyypillisesti tarpeeksi kauan varastoituna, niin ne menettää arvoaan, niin kuin joulukinkkukin. Ja toisaalta niin se on vaihdannan väline, eli tekee mahdolliseksi sen, että sun ei aina tarvitse vaihtaa, löytää joku, joka tarvitsee just sitä kamaa, mitä sulla sattuu olemaan. Ja siksi raha on älyttömän tärkeä keksintö. Mm-hmm. Niin, paitsi vaihdannan väline, niin myös tämmöinen arvon varasto, eli kultakolikko ei homehdu päinvastoin kuin jotkut jauhot tai joulukin. Joo, ja sitten niin kuin sä itsekin sanoit, niin kuin täällä ei löytynyt paljon kultaa ja hopeaa, niin meillä ja Ruotsissa oli käytössä nämä onnettomat kuparitaalerit, jotka painoi niin helkkarista, koska kupari on niin paljon halvempi metalli kuin kulta. Vähän etelämpänä, jossa oli enemmän kultaa, niin sä pystyt ainakin niin kuin käyttämään kultakolikoita, jossa oli se etu, että niiden arvo per kilo oli aivan uskomattoman paljon korkeampi kuin nämä painavat taalerit. Ja tästä syystä kultakolikot pysyy siellä kauemmin kierrossa kuin nämä onnettomat kuparitaalerit, jotka oli niin älyttömän epäkäytännöllisiä. Niin mainitsitte tuossa äsken tämän erikoistumisen, että raha antoi mahdollisuuden erikoistua. Ja Adam Smithhän jo aikoinaan kirjoitti, että erikoistuminen on nimenomaan se tie elintason kasvuun, että jos osaa tehdä vaikka hyviä kenkiä, niin ei kannata samaan aikaan sitten viljellä viljaa itselleen, vaan kannattaa tehdä vain niitä kenkiä ja myydä kavereille ja kavereilta ostaa sitten rahalla ruokansa. No tämähän kuulostaa nykypäivänä ihan itsestään selvältä, mutta 1700-luvulla se ei ollut sitä. Toinen Smithin suunnilleen aikalainen, ei nyt aivan, mutta joka tapauksessa David Ricardo, hän teki itsestään suuren nimen keksimällä komparatiivisen edun periaatteen, joka kertoi meille, että vaihdanta on eduksi jopa silloin, vaikka sinä itse pystyisit viljelemään sitä maata yhtä hyvin tai jopa paremmin kuin se naapuri. Mutta jos sä oot parempi joulukinkun tuottaja kuin hän, niin teidän kannattaa kuitenkin
niin kuin tehdä työnjako, ja hän tekee sitä, missä hän on suhteellisesti ottaen parempi, ja sä teet sitä, mitä sä oot suhteellisen ottaen parempi. Ja tämä David Ricardon komparatiivisen edun periaate on koko ulkomaankaupan teorian, ja koko meidän tosiasiallisen ulkomaankaupan perusta edelleen tälläkin hetkellä. Niin, tavarat kannattaa tehdä siellä, missä se on edullisinta. Juuri näin. Työnjako on itse asiassa ollut historiassa inhimillisen vaurastumisen ja hyvinvoinnin kehityksen varmaankin kaikkein tärkein tekijä. Mm-hmm. No sitten jos luottamus esimerkiksi seteli jostakin syystä katoaa, niin sittenhän se on pelkkää paperia. Ja taloushistoriassa on paljon karmaisevia esimerkkejä sitten siitä, kun rahan arvo on kadonnut. Kulta- ja hopeakolikoilla toki aina on vähintäänkin se metalliarvo, mutta seteleillä ei niin. Professori emeritus Björn Wahlroos, kuinka suuri ongelma nämä tämmöiset suuret kriisit sitten ovat olleet talouden kehityksessä, kun esimerkiksi rahalta, paperirahalta lähtee kokonaan arvo? Harvemminhan valtion liikkeelle laskemalta paperirahalta menee kokonaan arvo. Meillä on esimerkkiä hyperinflaatiosta, jossa sen arvo on suuressa määrin häipynyt, mutta se on vähän toinen problematiikka. Ehkä ei mennä siihen juuri nyt. Finanssikriiseille on ominaista se, että ne tuntuu tosi vaikealta silloin, kun ne ovat iskeneet ja ne luo usein talouden ylle syvän sumun, joka johtaa siihen, että kukaan ei uskalla investoida, kukaan ei näe tulevaisuuteen ja kaikki pelokkaina vetäytyvät pois vaihdannasta ja investoimasta ja tästä syystä niitä pelätään ja tietenkin syylläkin. Kun taloutta kuitenkin katsoo todella pitkällä aikavälillä taaksepäin, todella pitkällä perspektiivillä, niin finanssikriisit, jopa vakavatkin sellaiset, muodostuvat vain pienen pieniksi kuopiksi ihmiskunnan kokonaiskehityksessä, jossa marssitaan koko ajan kohti valoisampaa tulevaisuutta. Itse pidän maksuosoitusta loistavana keksintönä. Ja otetaan tämmöinen esimerkki, että jos firenzeläinen kauppias, hänen pitää maksaa sitten venetsialaiselle kauppiaalle, niin jos hän laittaa kuririn matkaan, niin maantierosvot voivat viedä rahat tai kuriri ehkä itse häipyä jonnekin kauas. Mutta sitten kun on se maksuosoitus, niin silloin se perhe, jolta otetaan se maksuosoitus, ja sillä samalla perheellä on sitten sukulaisia toisessa kaupungissa, ja sitten se käteinen raha maksetaankin vaan siellä kaupungin sisällä eikä kuljeteta kaupunkien välillä, niin tämähän kuulostaa jo sitten semmoiselta nykyaikaiselta pankkitoiminnalta. Siis toisin sanoen se maksuosoitus oli turvallinen, koska maantierosvohan ei tehnyt sillä paperilla yhtään mitään. Sillähän tuli arvo vasta sitten, kun se saavutti sen saajansa. Björn Wahlroos, kuinka merkittävänä te pidätte tätä asiaa? Itse hullannut siitä, että itse viekö, että tässä oli nyt pankkitoiminnan alku. No ei se aivan alku ollut, mutta tämä oli niin kuin rajan ylittävän pankkitoiminnan alku. Ulkomaan kaupan rahoituksen alku on juuri tuossa. Mutta tässä on juuri oli kyse, kun tuossa aikaisemmin luettelit, tai siteerasit minun kirjaani ja luettelit näitä suuria taloudellisia innovaatioita ihmiskunnan historiassa, niin toinen niistähän oli luotto. Maksuosoitushan on rahan ja luoton tavallaan risteytys, koska siihen on toisaalta se on maksutapahtuma ja siinä mielessä se on rahaa, mutta tietenkin toisaalta se on maksutapahtuma, jossa ajankohta sen välillä, kun se maksun tehdään ja se vastaanotetaan, voi olla aika pitkä, eli siinä on luotto. Ja tässä mielessä siirryt tällä esimerkilläsi rahan, niin kuin tästä ensimmäisestä innovaatiosta raha, toiseen innovaatioon, eli luottoon. Meillä aina joskus sanotaan sitten sitä, että luottohan liittyy myös sitten korkoja. Ja kristinuskohan suhtautuu aika kielteisesti siihen, että yleensäkään lainanantaja saisi niin kuin ottaa korkoa itselleen. Kaikki uskonnot on itse asiassa suhtautunut siihen. Ja se kuvaa sitä, että ihmisillä on vielä tänä päivänä vaikea ymmärtää, miten raha voi tehdä rahalla. Kristinuskohan edelleen, muistaakseni Paavillinen bulla tai joku muu Paavillinen kannanotto, muistaakseni myöhään kuin 1745, 1700-luvun keskivaiheella joka tapauksessa, Paavi vielä niin kuin varmemman vakuudeksi tuomitsi koron kiskonnan, koron ottaminen luotosta, joka tietenkin sittemmin
tässä suhteessa järkiinnyttiin. Ja jo tuolloin tietenkin korko oli jo monta sataa vuotta ollut normaali osa pääomatransaktioita. Tänä päivänä edelleen islaminusko suhtautuu ihan samalla lailla hyvin kriittisesti koron perimiseen. Mutta jos sitä korkoa ei peri, niin miksi ihmeessä sitten antaa sitä luottoakaan? Sinähän sen kysyt. Ja siinä ole mitään järkeä. Se on vaan se, että luoton ymmärtäminen, sanoisin kuin tuotantotekijänä, pääomana, on ihmisille usein vaikeata. Ja ihan niin kuin sinä sanot, se helppo asia kysyä itseltään, miten ihmeessä voisin saada pääomia lupaamatta korvaamaan tätä tälle pääomien sijoittajalle jollain tavoin. Se on erittäin relevantti kysymys. Tässä kirjassanne Markkinat ja demokratia, niin siinä on hauska kuvaus luoton merkityksestä. Suora siteeraus. Sen avulla resurssejakin siirretään enemmän pääomia kuin ideoita omistavilta niille, joilla on enemmän ideoita kuin pääomia. Ja siteeraus päättyy. Niin näinkö yksinkertaista se on, että jos on rahaa, mutta ei ole ideoita, ja sitten toisella kaverilla on ideoita, mutta ei rahaa, niin sitten kannattaa lyöttäytyä yhteen, ja se on win-win, molemmat voittaa. Se on aika lailla näin ystävyys. Tästä voisi kertoa anekdootin. Mä joutun kertaan Ruotsissa mediaalisiin vaikeuksiin, kun mä olin kuvannut tätä prosessia, ja jotta olisin kommunikatiivisesta syystä minä yksinkertaistin sitä ja sanoin, että meillä on tämä yksi ryhmä, jolla on rahaa tässä, mutta ei ole ideoita. Voimme kutsua niitä idiooteiksi. Ja sitten meillä on toinen ryhmä, jolla on ideoita eikä rahaa. Pääomamarkkinoiden tarkoitus on se, että ne siirtävät rahaa näiltä idiooteilta näille ihmisille, joilla on ideoita. No tietenkin kaikki toimittajat ymmärsivät tämän niin kuin väärin ja alkoi väittää, että minä olen väittänyt pankkien asiakkaita idiooteiksi tai jotain vastaavaa, joka tietenkään ei ollenkaan ollut tarkoitus. Se oli huonosti valittu käsite. Kyse on siitä, että sulla on ihmisiä, joilla on rahaa ja joilla ei ole ideoita. Jos sä sanot, että miten se näin voi olla, mä sanon, että tämä on todellakin arkipäivää. Itse asiassa tänään hyvin harva henkilö, jolla on pääomia, ryhtyy itse yrittäjäksi. Ja keskeinen syy siihen, että hän ei lähde yrittäjäksi, eli perustamaan tuotantolaitoksia tai jotain vastaavaa, on se, että se johtaa liian suuren riskikeskittymään. Se, mikä hän tekee sen sijaan, on se, että hän lähtee mukaan sijoitusporukoihin, hän ostaa osuuksia rahastoista, hän antaa osan varoistaan jollekin sijoitusvälimiehelle, jollekin pankkiirille, joka sitten sijoittaa niitä eteenpäin. Itse asiassa koko tämä prosessi toimii tämän tavalla, jossa lähes kuka tahansa, jolla on rahaa, toimii tavallaan juuri tämän minun triviaalin esimerkin omaisesti. Hän tarjoaa ne rahat markkinoille, josta usein nuoret, aloittelevat, fiksut, yrittäjät, innovaattorit voivat tuota rahaa sitten riskirahoituksen muodossa saada ja viedä omia yrityksiään ja ideoitaan eteenpäin. Ja onko siinä vähän sama asia kuin siinä erikoistumisessa, että jos osaa tehdä hyvin kenkiä, niin kannattaa tehdä pelkästään niitä, niin myös se, että rahan omistajat, niin heillä on edullisinta tietysti löytää sillä rahalla joku sellainen kohde, missä se raha kaikkein parhaiten tuottaa. Ja tämä myös auttaa sitten sitä koko taloutta kasvamaan, että se raha käytetään niin kuin järkeviin hankkeisiin. Näin se on, mutta niin. Vain yhdellä korjauksella heidän kannattaa löytää useita kohteita, missä se raha poimii. Siinä, missä 1800-luvulla silloisissa hyvin kehittymättömillä pääomamarkkinoilla ei ollut helppoa sijoittaa rahasi esimerkiksi 10 eri kohteeseen, vaan se, minkä sä teit, oli, että sä perustit perheyhtiön, joka sitten perusti sellutehtaan tai kirjakustannusfirman tai jotain vastaavaa. Se oli tietenkin tämän päivän mittakaavalla holtitonta riskinottoa. Jos olet varasakas henkilö, ei sun pidä panna kaikki sinun munasi samaan koriin. Ja siksi tänään tämä on itse asiassa järjestelmä tai verkosto, joka automaattisesti hajauttaa riskejä, kun varakkaat ihmiset sijoittavat eri välikappaleiden esimerkiksi rahastojen kautta varojaan moneen eri sijoituskohteeseen, niin että jos joku niistä menee kanttu vei, niin se ei merkitä sitä, että koko omaisuus meni. No sitten tämä yhtiö, kun mennään sinne 1600-1700-luvulle, niin laivanomistajalla oli kai varmaan järkevintä omistaa niin kuin 10/10 laivasta kuin kokonaan yksi laiva, koska sitten jos laiva meni karille ja upposi, niin koko omaisuus meni saman tien.
Eli siinä oli kyse riskien tasaamisesta. Mutta sitten hajauttamisesta. niin, riskien hajauttamisesta. Mutta sitten taas toisaalta, että jos meillä on 10 kaveria ja kellään ei omat rahat riitä laivan rakentamiseen, mutta 10 kaverin yhteenlasketut rahat riittää, niin heidän kannattaa sitten liittoutua yhteen ja tehdä se laiva. Tämä on periaatteessa kaksi puolta samasta lantista. Kyse on siitä, että sinun kannattaa hajauttaa riskejä. Itse asiassa, jos sulla on 100 kaveria, niin ne kaverit kannattaa jokaisen ostaa 10 laivasta, eikä rakentaa itselleen oma laiva. Kyse on aina siitä, ja tämä on niin kuin toinen periaate niin kuin sijoitusmarkkinoilla, eli riskien hallinta edellyttää jokaiselta fiksulta ihmiseltä se, että kaikki munat ei ole samassa korissa. Ja tämä esimerkki tuolla kirjassa yksinkertaistettuna selitti sen, miten syntyy ensimmäiset yhtiöt, varsinkin varustamot, ja miksi ne syntyvät. Ne ei syntynyt pääasiallisesti siitä syystä, jonka sinä mainitset, että rahoja ei ollut tarpeeksi, että sulla ikään kuin oli ihmisiä, joilla, sijoittajia, joilla oli varaa vain 10% laivasta, ne syntyi pitkälti siksi, että sulla oli varustajia, joilla oli merkittäviä rahavaroja käytössä, mutta jotka pääsääntöisesti varsinkin suurilla markkinoilla, niin kuin Englannin etelärannikolla ja Liverpoolissa, ostivat mieluummin osuuden laivasta, useasta laivasta kuin yhden laivan kokonaan, koska silloin he voivat elää sen riskin kanssa, ne tiesivät, että vaikka niin kuin tulee haaksirikko, niin kuin ei mene kuin 10% laivasta, kun muuten voisi mennä kokonaan. Ja sitten Lloydin kahvilassa kaverit joivat kahvia ja juttelivat keskenään ja keksittiin myös tämä vakuutustoimintakin samalla. Juuri näin. Toiset heistä päätti sitten, että on hauskempaa mennä vakuuttamaan muiden toimintaa, kun istua mukaan siellä Liverpoolin satamassa juoksemassa kaiken sen hälinän keskellä. Oli hauskempaa istua Lloydsissa juomassa lasin viiniä ja vakuuttaa tämä. Mutta sitä en oikein ymmärrä, kun ajatellaan, että niin osakeyhtiö niitä hyviä puolia, mitä tässäkin tuli esille, niin miksi niitä osakeyhtiöitä ollut jo reilusti 1000 vuotta sitten? Että miksi tämä rupesi yleistyä vasta 1600-luvulla? Tämä on sellainen kiinnostava asia, joka usein unohtuu. Varsinkin kun ihmiset niin kuin minä, jotka mielletään tämmöiseksi yövartijavaltion kannattajiksi ja halutaan mahdollisimman vähän regulaatioita ja säännöstöjä, niin usein kriitikot, varsinkin politiikan vasemmalla laidalla, sanovat, että täällä unohdetaan kokonaan se, että me tarvitsemme järjestäytynyttä yhteiskuntaa, jotta tämä kaikki olisi mahdollista. Ja tässä kritiikissä he ovat oikeassaan, toki eivät oikeassa siinä, että väittävät, että minä ja minun tavoin ajattelevat olisivat sen unohtaneet, vaan me muistutamme siitä, että tämän tyyppinen yhteiskunta on alkanut rakentua jo keskiajalla, jos katsotaan ensimmäisiä kehittyneitä finanssijärjestelmiä Italiassa 1300-1400-luvulla ja siitä eteenpäin. Eli tietenkin markkinatalous edellyttää instituutioita. Se edellyttää sääntöjä ja turvallisuutta. Tällaisessa ryöstäjäparoni maailmassa, joka suuri osa Euroopasta oli 1300-1400-luvulla, ei kukaan olisi luottanut siihen, että pannaan nimiä paperiin ja omistetaan 10% jostain. Ne kaikki halusivat nähdä ne rahansa ja siksi maapohja oli niin kuin kiva juttu, koska sitä ei pystynyt viemään mukaansa, eikö totta? Eli osakeyhtiön kehityksellä on ollut ratkaisevan tärkeää tällaisten oikeudellisten ja sääntö niin kuin instituutioiden syntyminen, niin että sulla on järjestäytynyt markkinapaikka, sulla on tuomioistuinjärjestelmä ja siihen liittyvä niin kuin konfliktien resoluutiojärjestelmä. Ja siksi osakeyhtiöt syntyvät ensin Euroopan kaupallisesti kaikkein kehittyneimmillä ja toisaalta myöskin poliittisesti stabiileimmillä alueilla, tyypillisesti Hollannissa ja Englannissa. Tämä 1600-luvun alussa perustettu Hollannin Itä-Intian kauppakomppania oli todella iso. Sillä oli parisataa laivaa ja töissä noin 80 000 ihmistä. Ja tämä samainen kauppakomppania sitten perusti markkinapaikan, jossa oli mahdollista ostaa ja myydä kauppakomppanian osakkeita ja joukkovelkakirjoja. Niin sehän kuulostaa ihan pörssiltä, vaikka aluksi sitä nimeä ei käytetty. Joo, en mä tiedä, koska se nimi sitten tuli pörssiksi. Se voi olla, että se oli vain slanginomainen nimi
ensi alkuun, mutta 1600-luvun alussa, kun tuota komppaniaa perustettiin, niin huomattiin, että yksi ongelma oli se, että rahat piti panna kiinni muistaakseni 89 vuodeksi tai jotain tällaista. Ja tietenkin elämän suunnittelu jonnekin 21 vuoden päähän voi usein olla vaikeaa. Siellä voi tapahtua kuolemantapauksia, siellä voi tapahtua sairastumista, siellä voi tapahtua muita taloudellisia vastoinkäymisiä. Ja sen myötä kaikkien rahojen tai edes merkittävän summan rahaa kiinni laittaminen 29 vuodeksi ilman mitään mahdollisuutta saada se korkoineen takaisin, se tuntui monelta ihmiseltä vaikealta. Ja siksi keksittiin tämä yksinkertainen asia, eli sekundäärimarkkina, toissijaismarkkina, eli pörssi, jossa jouduit vaikeuksiin tai muutoin tarvitsit rahasi osittain tai kokonaan takaisin. Niin sä pystyt panemaan osakkeesi myyntiin, sä sait rahaa ja joku muu, jolla oli ylimääräistä rahaa, otti sitten ne osakkeet sinulta. Ja näin syntyi pörssi. Menikö se sitten niin, että yhtiö tarvii pitkäaikaista rahoitusta ja sen takia oli jopa niin kuin parinkymmenen vuoden aika. Ja jotta sitten se rahoittaja tarvittaessa pääsi niin kuin eroon siitä antamastaan lainasta, niin sitten se pystyi myymään sen jollekin toiselle johonkin hintaan. Juuri näin. Mutta sehän kuulostaa jo sitten ihan niin kuin osakeyhtiön osakkeelta enemmän kuin tämmöiseltä velkapaperilta. No niitähän oli alun perin kahta lajia ja siis osakkeita, joille ei luvattu kiinteätä tuottoa. Ja velkapaperi, eli jolla oli kiinteä tuotto. Aivan, ihan niin kuin nykyäänkin. Kutakuinkin kuin nykyään. Ja näitä molempia koski sama probleema, että rahat piti panna kiinni aika pitkäksi aikaa ja tästä syystä keksittiin sitten tämmöinen mekanismi, jolla voi, niin kuin itsekin sanot, jollain hinnalla päästä niistä eroon, jos tarvitsi rahansa takaisin. Mutta täytyy muistaa, että velkakirjan ja osakkeen erohan ei ole pelkästään siinä, että toiselle yleensä luvataan kiinteitä tuottoa, eli velkakirjalla on joku koronomainen, vuosittainen tai vastaava maksu. Tärkeää tähän on niin kutsuttu saamisjärjestys. Eli konkurssin tullessa niin osakepääoma tällaisessa yhtiössä hän on se, joka ensin palaa, jota käytetään siihen, että suojataan näiden velkakirjan velkojien oikeuksia saada rahansa takaisin. Eli osakepääoma kantaa sen suurimman riskin ja toki saa myös suurimman tuoton, jos menee hyvin, koska osakepääoman omistajathan saavat kaiken, mikä sitten on jäänyt yli, kun on maksattu kulut ja korot. Ja toisinpäin, että osakkeenomistajan näkökulmasta, niin eihän yhtiön kannata maksaa kovin suurta summaa siitä lainasta, koska ajatushan on se, että sen osakkeen pitäisi kuitenkin tuottaa enemmän. Osakkeen tuottoprosentti pitäisi olla suurempi kuin lainan prosentti, koska muutenhan siinä ei ole mitään järkeä. Pitkän päälle tietenkin juuri näin on, koska ostaessasi osakkeen sä otat huomattavasti suuremman riskin kuin ostaessasi velkakirjan. Koska velkakirjan rahan takaisin saaminen on paljon todennäköisempää, koska velkakirjan saajat saavat ensin rahansa pois sieltä pesästä, osakkeenomistajat vain, jos jotain jää sen jälkeen jäljelle. Ja tästä syystä tietenkin, jotta sä ostaisit osakkeen, sun täytyy uskoa, että se tulee tuottamaan sulle selvästi enemmän kuin pelkästään se velkakirjan tuotto. No mitä sitten tämä yksityiskohta osakeyhtiöstä, kun oleellinen asiahan on se, että osakeyhtiössä se sijoittaja on vastuussa ainoastaan sijoittamansa rahasumman verran. Eli hän voi menettää kaiken osakkeisiin laittamansa varallisuuden, mutta sitten se pysähtyy siihen, hänen kotiaan ei tulla ulos mittaamaan. Niin onko tällä ollut mitään merkitystä? Se on erittäin suuri merkitys, niin. Koska sehän on edellytys sille, että sä pystyt hajauttamaan riskejä. Jos sä olisit koko varallisuudellasi aina vastuussa jonkun yhtiön, jonka osakkeita sitä omistat, sen yhtiön veloista, niin ethän sinä pystyisi hajauttamaan riskejä, koska jos se yhtiö menee kanttu vei, niin velkojilla on oikeus ottaa kaiken sun muun varallisuutesi, eikö totta? Joten modernin hajauttamisen, tai eihän sen hirvittävän modernia ole, kaiken riskien hajauttamisen peruste on se, että osakeyhtiössä sinä olet pannut likoon vain sen rahan, jonka olet niihin osakkeisiin sijoittanut, ja velkojilla ei ole oikeutta tulla hakemaan sulta mitään lisää rahaa, jos menee huonosti.
Osakeyhtiöjärjestelmä nykymuodoissaan siis rupesi kehittymään siinä 1600-luvulla, mutta sitten tämmöinen asia, että jos ja kun osakeyhtiöllä oli ja on satoja tai tuhansia tai jopa satoja tuhansia omistajia, niin miten sitten voitiin varmistaa, että se toimiva johto edisti kaikkien omistajien asiaa? No siihen on monta instituutiota, siinä on monta mekanismia, jolla tätä valvotaan. Ja ne kaikki on syntynyt tietenkin ei säätelyn kautta, ei ensisijaisesti lainsäädännön kautta, vaan ne on syntynyt sen takia, että osakkeenomistajat itse niitä vaativat, koska he kieltäytyvät sijoittamasta rahansa, ellei täyttä turvaa tai lähes täyttä turvaa ollut siitä, että toiset osakkeenomistajat eivät pyrkisi hyötymään tästä sijoituksesta heidän kustannuksellaan. Ja siksi on rakennettu sääntöjä. Yksi ensimmäisiä näitä sääntöjä oli tilintarkastajat. Keksittiin, että osakeyhtiössä pitää olla joukko tämmöisiä miehiä, joilla on oikeus käydä läpi kaikki asiat ja tarkistaa, että kaikki on oikein ja että niiden pitää esimerkiksi vuosittain tai joka toinen vuosi antaa tästä raporttia ja kertoa, että kaikki on oikein. Sitten hiljalleen syntyi useassa yhtiössä ja lopulta osakeyhtiön lainsäädännössä niin kutsuttu yleispykälä, joka hyvin yleisesti määrittelee, että yhdelläkään osakkaalla ei osakeyhtiössä ole oikeus tehdä päätöstä, josta hän hyötyy muiden kustannuksella. Ja tämähän on ollut täysin ratkaisevan tärkeä periaate, joka usein on itse asiassa ollut esillä erilaisissa riita-asioissa tuomioistuimissa, kun joku osakkeenomistajan joukko on nostanut kanteen toista joukkoa vastaan väittäen, että he ovat jollain tavoin kautta rantaan pyrkineet hyötymään muiden kustannuksella. Tämä on erinomaisen tärkeä osa. Osakeyhtiössä, tavallaan osakeyhtiössä ollaan kaikki samassa veneessä ja siellä ei saa yrittää saada itselleen jotain, jota ei muille tule. Hmm. Eli osakkeenomistajat valitsevat hallituksen ja hallitus sitten kyttää kirjanpitäjien avulla sitten toimivaa johtoa. No tietenkin hallitus tekee paljon muutakin, mutta hyvin tärkeä asia on se, että hallitus on vastuussa siitä, että näin, että tämä kaikki menee oikein tavoin. Ja annettiinpa vielä sitten se oikeus, että osakkeenomistajat voi vetää sen hallituksen oikeudelliseen vastuuseen ja vaatia sitä hallituksen ja sen jäseniltä korvauksia, jos jokin on mennyt pieleen. Entä sitten, jos verrataan 1600-1700-luvun aikaa niin kuin Eurooppaa ja Yhdysvaltoja, niin on tällainenkin hypoteesi esitetty, että jos Euroopassa joku terävä nuori kaveri, otetaan nyt taas tämä kulunut kenkä esimerkki, teki vaikka hyviä kenkiä, niin hänen piti olla aika pitkään kisällinen, ennen kuin hän sai sitten porvarioikeudet perustaa omaa suutariverstasta. Mutta Yhdysvalloissa oli fiksut kaverit, niin saivat perustaa heti yrityksiä. Ja tämän hypoteesin mukaan niin Euroopasta valui sitten ne fiksuimmat kaverit sinne Yhdysvaltoihin. Ja tämä olisi osasyy siitä, minkä takia USA menee paljon paremmin kuin Euroopassa. Joo, no tämä tapahtui 1800-luvulla ja se tapahtui paljon, niin kuin sinä sen kuvaat. Täytyy muistaa, että tämä on niin kuin usein taloudellisissa asioissa. Tämä on tämmöinen, niin kuin suomenruotsalaisena sanoisin, oena siidan, oandra siidan. Tämä eurooppalainen, kutsuisin sitä feudaaliseksi järjestelmäksi, jonka puitteissa vähän niin kuin isältä pojalla meni niin kuin mestarin oikeudet ja sulla oli tällaisia kauppias tai ammattipiirejä, jotka säätelivät sitä, kuka saa tehdä mitäkin ja minkälaiset oikeudet hänellä tulee olla. Tämä oli tietenkin järjestelmä, joka toimi teknisesti hyvin. Se takasi laadun. Mestarikirjan saanut kenkien tai mööpelien tekijä oli yleensä hyvin taitava. Ongelma oli vain se, että se tyypillisesti synnytti kalliimpia kenkiä ja kalliimpia myöpeleitä, koska mestarin kirjat olivat ikään kuin kortilla. Ja valvottiinkin, että ne olisi kortilla juuri siitä syystä, että hinnat pysyisivät korkeina, jotta mestarit saisivat sitten hyvän tuloksen työlleen. Amerikka valitsi linjan, joka pitkän päälle osoittautui onnellisemmaksi ja tehokkaammaksi. Eli otettiin vähän enemmän riskiä ja sanottiin, että se on nyt sen ostajan niin kuin ongelma, että oliko se tuote, jonka hän osti, todellakin laadukas ja vastasiko se hänen odotuksiaan.
voi vielä tänäkin päivänä sanoa, että Eurooppa uskoo aina regulaatioon. Olkoon se regulaatio niin kuin mestarikirjojen jakamista ja säätyyhteiskunnan rakenteiden ylläpitämistä, vai olkoon se sitten nykyistä Euroopan parlamentin säädösten tekemistä. Yhdysvalloissa on tavallaan yksinkertaisempi filosofia. Kaikki saavat yrittäjä tehdä, mutta jos ne tyrii, niin heidät voi vetää oikeuteen. Ja sitten ne oikeuden korvausvaatimukset voi olla tosi kovia. Eli tavallaan Eurooppa perustuu tämmöiseen niin kuin ennakkovalvontaan, joka on aika byrokraattista, kallista ja usein tehotonta. USA-järjestelmä perustuu jälkikäteisvalvontaan, joka usein tehdään tuomioistuimessa. Se on paljon halvempaa ja tehokkaampaa, mutta se tuottaa enemmän konflikteja ja useammin pettymyksiä, eli korkeamman riskitason. Ja kuten on sanottu, niin markkinataloudessa me jokainen olemme päätöksentekijä, eli jos joku yritys myy jotain tavaraa, jonka hinta-laatusuhde on huonoa, niin sen markkina rupeaa pikkuhiljaa tyrehtymään ja markkinat siirtyy sille toiselle firmalle, joka tekee laadukkaampaa tavaraa halvemmalla. Nyt sä oot kuvannut tavallaan amerikkalaista järjestelmää. Näinhän ei välttämättä silloin 1800-1700-luvulla ollut, koska silloin mestarin työnäyte oli hänen työtään ja hän teki aina lisää samanlaisia ja tavallaan se laatu oli pitkälti taattu. Se oli kallista, mutta taattua. Riskiä otettiin hyvin vähän, kun sä ostit tältä mestarilta kengät. Sä tiesit, mitä sä sait, mutta se oli kallista ja siksi tehotonta ja siksi kenkiä tuotettiin aivan liian vähän ja liian kalliilla, kun sen sijaan amerikkalainen järjestelmä tuotti niitä paljon ja halvemmalla, mutta myös pettymyksiä. No Suomessa elinkeinovapaus astui voimaan 1200-luvun loppupuolella, miksei täällä sitten vaadittu sitä markkinataloutta aikaisemmin? Joskus minua huvittaisi tavallaan vastata ja sanoa, että eihän sitä tänäänkään kunnolla vaadita. Mä en elämä semisosialistisessa taloudessa, mutta tietenkin oli paljon ryhmiä, jotka vastustivat sitä. Oli ryhmiä, jotka olivat privilegioituja, josta klassinen esimerkki taloushistoriassa on aristokratia. Englannissa tämmöiseksi markkinatalouden läpimurtohetkeksi yleensä luetaan, muistaakseni 1830-luvulla säädetyt corn laws, eli viljan tuontilait, jolla poistettiin viljatullit. Englantilainen aristokratia, brittiläinen aristokratia oli vaatinut suojatakseen omaa markkina-asemaansa viljan tuottajina, ylläpiti korkeata tullimuuria, jolla estettiin halvemman keskieurooppalaisen viljan tuonti Britanniaan, joka tietenkin piti viljan ja siksi leivän hinnan korkeammalla kuin se muuten olisi. Eli tietenkin hallitseva luokka, jos käyttäisin marxilaista käsitettä, tietenkin suojasi omaa asemaansa ja halusi suojata omia etuoikeuksiaan, privilegioitaan. Näin myös Suomessa, mutta paljon pienemmässä mittakaavassa. Ja lopulta sitten 1800-luvulla, ensin tosiasiallisesti jo 1700-luvulta, poistui aristokraattien yksinoikeus omistaa rälssimaata, eli suuria maatiloja. Ja sitten hissukseen, niin kuin mainitsit, 1800-luvun toisella puolella tuli sitten elinkeinovapaus, joka tarkoitti sitä, että sun ei tarvinnut niin kuin hakea porvaristatusta jossain kaupungissa, jotta saisit jotain bisnestä pyörittää, vaan sitä sai nyt käytännössä pyörittää kuka vaan, jolla oli mahdollisuus panna sen verran rahaa likoon, että hän pystyi käynnistämään tai starttaamaan firman. Vanha maailma on samanlainen kehityksen ja uudistumisen este myös tänään. Kirjoitin taannoin tässä jossain myöhäisemmässä kirjassa, itse asiassa osassa muistelmiani tässä itse asiassa tänä vuonna markkinoille tuodun muistelmien kakkososassa, että eihän tämän päivän kapitalisti enää pelkää työväenliikettä. Hän pelkää sitä nuorta innovaattoria, sitä nuorta teknonörttiä, jonka algoritmi tulee tuhoamaan hänen bisniksensä. Ja siksi hän vastustaa henkeen ja vereen tämän nuoren nörtin oikeutta tuoda sitä markkinoille. Mutta sitä en oikein ymmärrä, että miksi sitten 1200-luvun puolivälissäkin vielä, niin kun sitä elinkeinovapautta ei ollut, muun muassa naiset eivät saaneet perustaa yrityksiä, eivätkö toimia kauppiaana, niin miksi ei ollut sellaista yhteiskunnallista painetta, että hei, että nyt me kaikki hyödytään siitä, että ihmiset saa tehdä mitä osaa ja saadaan tehdä vapaasti perustaa tehtaita ja tehdä kauppaa? No eihän sitä edes tänään kaikki ymmärrä, että se on meidän eduksi, että vapaasti saadaan käydä kauppaa. Meillä on noin
runsas kolmasosa eduskunnastamme, joka edustaa sellaista ajattelun maailmaa, että se olisi parempi, jos sitä vapaata kauppaa ei olisi olemassa. Mutta tietenkin onhan sitä nyt paljon pahimpia asioita 1800-luvulla, joita ei ymmärretty, kuten naisten äänioikeuden kieltäminen tai lukematon määrä asia, joka liittyy uskontoon, rotuun. Vielä silloin esimerkiksi juutalaisen uskontoon lukeutuvilla oli hyvin rajoitettuja oikeuksia Suomessa ja näin päin pois. Tarkoitan tällä, että 1800-luvulla ikävä kyllä oli vielä hyvin paljon ennakkoluuloja, hyvin paljon laillisia esteitä vapaalle vaihdolle ja avoimelle liberaalille yhteiskunnalle. Ja tietenkin sitten elinkeinovapauden niin kuin saaminen oli merkittävä askel eteenpäin siinä kehityksessä, joka on luonut modernin avoimen markkinataloudellisen maailman. Näin lopuksi kansantaloustieteen professori emeritus Björn Wahlroos. Kun ajatellaan tuota pankkitoimintaa, niin jos nyt joku pohjois-italialainen pankkirisuvun kaveri tuotaisi tähän nykypäivään esiteltäisiin, että miten nämä pankit toimii, niin mitä hän ajattelisi? Jos vähän vitsailisi, sanoisi, jos hän näkisi tämän päivän Banco Monte Paschi di Siena, niin hän näkisi sen hyvin tuttuna, koska se on italialainen katastrofipankki, jossa edelleen asiat on yhtä rempallaan kuin ne oli 1700-luvulla. Mutta toki maailmassa tänään, vitsi sikseen, jos tänään hän näkisi modernin pankin, niin hän kyllä ihmettelisi kahta asiaa. Toinen on se, miten täysin automatisoitu ja digitalisoitu se pankki on tänään ja tulee vielä enemmän olemaan 10-20 vuoden kuluttua. Toinen asia, jota hän varmasti myöskin ihmettelisi, on se valtava määrä säätelyä ja se valtava määrä kontrollia, jota yhteiskunta kohdistaa siihen pankkiin. Siinä ehkä tässä viimeisen finanssikriisin yhteydessä mentiin hiukkasen liian pitkälle ja sekin tulee varmasti korjaantumaan lähivuosikymmeninä. Mutta nämä on ne kaksi asiaa, jotka eivät häneltä tuntuisi tutulta. Mutta satoja vuosia sitten pankkiin tehtiin talletuksia ja pankista otettiin rahaa ulos ja pankki lainasi ihmisille ja ihmiset maksoivat pankille korkoa. Tämähän ei ole muuttunut miksikään. No kyllä se nyt aika lailla on muuttunut. Yhä enemmän siellä ostetaan rahasto-osuuksia, yhä enemmän niitä lainoja tarjoaa muut kuin pankit, yhä enemmän välikappaleena markkinoilla välittäjinä on sekä meklareita että erityyppisiä rahastoyhtiöitä ja muita, jotka hoitaa näitä ennen vain pankeille kuuluneita tehtäviä. Kyllä siellä aika paljon on muuttunut. Ja sulkakynät ovat ainakin häipyneet. Kiitoksia. Kiitos.